Moro moro taas kaikille. Garden Warfare 2 taas. Tosiaan tässä videossa me pelataan mun mielestä kahdella huonoimmilla hahmoilla. Eli Electrocitheroni ja sit tää perus All-Stari. Siis mä sanon teille suoraan, että jos te pelaatte jompaa kumpaa noista, niin mä sanon tän vaan kerran. Hyi vittu. Kuka Anilla pelaa oikeesti? Mennään mixed modeen. Vittu! Te kaatuitte. Ottakaa nyt. Jalusta on Tokmannilta. Eli Electrocithern. Peruscithern on eli shokki. Sitten palloshashieldi. Mutta tää ase on latautuva sähköpyssy, mikä ei tee mitään. Siis oikeesti hyi. Tää hahmo on niin ripulia. Kattokaa tää damage, kun mä vaan näen jonkun. Missä ne kaikki on? Siinä. Kaksikymmentäyksi. Mä sanoin, että on ihan huono. Nää sai heti. Ja sitten tälleen vaan 3-4. Hyi saatana. Siis tän videon idea on pelata kahdella huonoimmalla hahmolla omasta mielestä. Ainakin mitä mulla on auki. Siis kattokaa, tää ei tee mitään. Tää on niin turha ase. Siis ihan oikeesti. Ei tee niinku yhtään mitään. Tää on ihan... Kattokaa tätä. Jos haluatte videon, missä mä pelaan peruscithernilla, niin heittäkää tykkäys. Sillä peruscitheroni on parempi kuin tää Sharcho, tää motherfucking sähköcitheroni. Oikeesti. Tää on yksi levelinen. Ja tää on ihan huono. On muuteskin, vaikka tän pronottaisi. No nyt tää tekee enemmän, mutta ei tee taaskaan mitään. Tää ase. Siis tää on yhtä turha. Kattokaa oikees. Jos ette huomannut vieläkään, niin tää on ihan huono. Se, joka pistää kommentteihin, että Electrocithern on
paras appelsiini, niin te ootte väärässä. Tää on ihan hirveä ukko. Niin kuin oikeesti. Jos ette usko tai mitään, niin mä sano on teille, että älkää pelatko tällä. Jos ette halua pelata tosi huonoa hahmoa. No niin. Ja tiimiläisetkään ei osaa pelata. Siis Citron on no se on muuteskin ilman kilpeä, niin miksi pelaisi et Electro Citronia, kun tää on tuplasti surkeampi. Tää vaan kutittelee. Tää ei tee mitään. No. Siis oikeesti. Jos mä kakkoslevelin nyt saan, niin en syytä ihan tiimiläisiä. Come on! Come on! Siis mene pysäkki, sä nää tunaroi niinku mielipuolet. Seuraava on sieltä se level 2 tuli. Hyi. Kuole, Engineer. Tää ei oo tän nopeampi hahmo. No niin. Defend the mirrors. Siis taas on toinen hahmoppeluvideo, missä tulee tää sama mäppi. Mistä ne tulee? Tää on niin turha. Oikeesti. Mä sanoin, että on huono. Jos ne ei saa tätä 4 minuuttia, niin se on kyllä ihme. Come on. Mä kerron teille yhden tyhmän tarinan, mikä tänään tapahtui. Mä olin pleikkarin. Sitten tää sanoi, että kirjautu sisään.
Ään. Ne sha. No, sitten se piti tehdä. Sekä ei helpottanut, että oli serkku se synttäri. Siis en ikinä usu tällä keilahommalla. Mitä mä teen? Come on. Yes. Osu. Assisti. The ticking is almost free. No syytä näitä. Josta videoissa mitä josta videoissa 5 tykkäystä, niin mä en tee Snipereista seuraavaksi videota. Tai jos teen, niin se on oma mieleni. Mikä nyt tämäkin jo? Hyi. Kattokaa Electrocitronilla 0 tappo. On 120 pistettä. Jos seuraava olisi jompeilla. Come on. Alas jo. Please, alas jo. Taas Great 5 to North. Ei. No niin. Tosiaan All Stari. Tää ampuu tämmöisellä räkäpallotykillä, mikä hidastaa tätä. Sitten täällä on tämmönen ihan ripuli imppipommi ja sitten täällä on takli ja 2 tällaista random kilpeä. Mutta tää voi olla ihan hyvä tästä. Tosis jos vaan Ranger riittäis. Mut kun ne on amerikkalaisia jalkapallossa, niin ei tietenkään. No niin. Pistetään 1 brown coatti liikkeelle. Miten voi olla, että tämmönen minigun pirru voi olla parempi kuin joku ihme sähkösitruuna. Mä saan valituksia kohta niinku Terri, että mä sanon ne. Tää ensin se on appelsiini, sit se on sitruuna. No sitruuna se on enemmänkin, jos se on sähkönen. Ota impöpuntti. Come on. Kerran pääsee noin lähelle, tästä ei tuu mitään.
Mitä mä näin? Siis EAS ja PopCap-peleissä kun on tavalla tai toisella tämmöinen häröasia. Siinä se on taas. Random falas keskellä ei mitään. Ne sai se. Osu. Toi lähtee tyhmästi toi impuntti. Mikä? Tuu tänne niin mä ammus sut. Noi sitten. No nyt. Tää bullet droppi on älytö. Näet Spikefieldit. Koska mä en tykkää niistä muuteskaan. Come on. Big Gatling. Come on. Mikä? Miten nää tippuu, vaikka mä ammun suoraan alaspäin? Liiku. Saako tietana? Pistää vielä potaattimiina kiusakseen. No. Oi sit. Jumperi. Hyfänginer. Ei ollut kyllä power pulssi mun mielestä. Come on. Nyt. Mun shieldit on tässä vieläkin. Karkuun. Toi. Tulisko scientisti auttamaan? Sä ei tee mitään. Come on. Miten te menette vinuun?
Nyt te ootte loppuvideonassa noin. Ei ihmettä ilman siellä ei saa mitä aikaiseen. Siis tää on niin random pelattava hahmo. Parkiville. Ai kyllä. Miksi mä oin oma scientist ja siis mikä mua vaivaa? Ja näin. Simputti 21 minuuttia. Come on. Älä show. No nää kyllä oli parempi kuin minä. Avata yksi päkki loppuu. Please plasma beam palosa. Come on, come on. Ei! Tää video oli tässä näin. Kiitos, että katsoitte. Tykätkää, tilatkaa Shaiho. Takaa kommenteissa seuraavaa hahmoa. Siihen asti se on heipäti hei.